Täällä on Kapteeni Flint. Kuvattiin just random video. Mitä? Mä pistin sen nimeksi random video. Oho. Eli mä oon täällä taas. Kepuksin tyypillä. Mä oon niin pelottava. No niin, ja siinä oli taas mun random video. Mulla on myös GTA-serveri, mutta mä en edes käytä niitä. Toi hyvä. Mä oon ihan... Mennään pelaa GTAta. Näin. No mennään menetimään sitten. Väärä suunta. Mä aina menen väärään suuntaan. Anna mulle Heippa 100 rauha. Miksi? Mä oon antanut sulle yli 1 000 000. Jee, mä en anna sulle mitään. Sulla on... Hei, mä oon antanut sulle varmaan 35 milliä. No hei, sulla ei itsellä 100 milliä, et sä tarvii mitään. Mitä? You don't need anything. Timupöksyt, anna mulle ne. Mä haluan, no voi kökkö. No kössinä. Sillä mä en mielelläni osta kamaa. Mulla on ihan kiva kamaa jo valmiiksi. Tota mä en kyllä käytä, mä ostan mieka. Mä sanoin vaan mieka ja lähden PvPlle. Mitä? Are you seriously? Tuohan rahan tuhlausta, Eikä vaikka onkin 100 milliä. Vaikka onkin protection armorit. Tiedätkö mitä mä ehdotan kun sulle? Tuossa on fire Johannes, tiedätkö protection. mitä? Arvo miten sun kannattaa tehdä. Ei nyt. Mä käytän tää. Hehe, kas sulla vaan nahkahattu. Anna mulle edes 500. Ei, Miksi? anna mulle 10. Paljon sulla on rahaa edes? Mulla ei oo yhtään. No näytäpä. Odota. Mä oon mun tyypällä. Ehkä mä sit tarvis. Jaa, kun sä oot niin sä oot sen kepuksin kekköydellä. En oo. Sä oot seikkailija vai? No. En mä anna sulle mitään, mä annan sulle 200. Et. Mä en anna neitä, anna mulle senkin kakki. No hei, mä korvaan ne mun tyypällä. Mä annan ne takas sit kun mä oon vähän rikastunut. No, mulla on sen stäkki kultaomenia valmiina. Pitää no kaiken varalta olla kultaomenia. No hei, no niin. Kiva ne. Mä otan näitä vähän sen. Mitä mä otan potioneita? Ennen sä oot pystynyt ottaa. En niin. Nyt sä pystyt. Koska klikkasin väärää kylttiä. Mä en tajunnut, että siinä allakin on. Mä en tajunnut, että siinä allakin on kyltti. Damn. Miksi tää? En mä tiedä edes mitä mä kirjoitan. Sama nyt tee. En mä muista mitä mun pitää kirjoittaa, mä en oo pelannut täällä aikoihin. Mä kerron sit, jos sä olet 15 k. En anna 15 k. 10. Okei, mä annan sulle 9 k. Koko. No mitä mä kirjoitan? En mä tiedä. Odotas, se pitäisi olla Peijä. Ai niinkö noin vai? Joo, väli. Sitten seikkailija 6001. Joo, mä tiedän. Ja sitten väli ja se summa. Seikkailija 666. 1. Ja sitten paljon. Fiisbalm. Okei, sä oot se. Sä oot... Player not found. Donation. Reward. Infix potion. Player not found. Ei ole seikkailija. Kenellä mä sit pelaan? Ota. Kautta te. Tää on Aksun skinni. Seikkailija 6. Jaha, mä kirjoitin sen väärin. Mitä? Ai niin, seikkailija. No niin. Se on 100. Ei. Haluatko Vielä ihan... 2900. Okei, mä annan sulle 200. Nyt sulla on 200. Ei. Edes 4. Mä tarvin vielä 200. 200. Annetaan sulle samalla 500. Minä sulle. Noin. Okay. Nyt et saa enempää. Hehehe. Sitten minä teen näin. Sä et vaan pyytänyt 600 miljardia. Mä olisin voinut antaa sulle mun kaikki rahat. Heippa! Sä sitten annat mun takas. Tää on 700 velkaa. Nyt. Hei.
en ota Valdamage. Voi kakkaminen. Aksu, sä muuten... Hei, sä otat muuten Valdamage. En ota. Otata. Sä otat premiumia. Mä just ostin Jaa. Tää on Christian. Mä tapaan sut. Rouva Christian. Vai ootko Ronaldo? Hei. No. Ei viitti pelailla Ronaldon kustannuksella. Mun on sentään ihan OP-pelaaja. Tää? Joo, tää on Nobo. Ja nyt mua tappaa Christian. Älä please tapa mua. Please. Lopettakaa mun kiusaaminen. Mä lähdin makamoi PvPlle ihan saleen. Otetaan pari näitä. Ajan kuoli aika nopee. Se on aika huonot kamat siis. Mä ostan ihan Vasalle uudet armorit, mulla ei oo niinku väliä. Joo, mulla on 300. Ui vitsi, tosta kyllä pitää saada free armorit. Miksi mä sain tämmöset? Mä en tarvitse näitä. Mulla on armorit, mutta mä heitän ne pois. Mä en tarvitse. Tää on ihan hyvä miekka. Mä en edes tiedä kenen miekka tää. Fire Space Rickers Saplins 2. Ihan semmosia, se on ihan huono miekka. Golden Apple ja... Miksi sä ostat näis? Miksi sä ostat? Koska sä voit ilmaiseksi saada niitä multa. Sä voit saada mut pari Golden Apple ilmaiseksi. Paljon. En mä tiedä, mulla on niitä yhdessä vaiheessa täkki. Mulla on 8. Ei mulla ole enempää rahaa. Pikkusummia! Niin. Paljonko sulla on näistä rahaa? Mitä? Paljonko sulla on näistä rahaa? No, 20. 20. Hei, mä ostin Majorin ja... Featherfalling. Ihan ok. En mä tiedä kyllä. Se on noi Timo Bootsit. Mitkä Timo Bootsit? Ei mulla oo mitään Timo Bootsia ainakaan. Otas tommoset. Sä voit ottaa mut 2 leveliä. Paitsi että mä heitän nää Featherfalling Bootsit ihan kohta. Haluatko ne? Joo. Kengät. No heppupöllinä kengät. Heppupöllikengät. Joo, huomasin. Mä meen hankkimaan. Mitä? 128. Montako nollaa tossa? Eikö 7 nollaa oo? Eikö miljoonassa oo 7 nollaa? 6. Miljoonassa on 6 nollaa. Johannes, No. me ostaa lumottuja Golden Appleja. Joku tarjosi 128 miljoonaa. No kun mulla on niitä jo aika paljon. Miksi enempää tarvitsen? No myy, sä saat 40 miljoonaa. Mä voin ostaa niistä lisää. Et sä oikeesti voi ostaa Golden Players. En, mulla meni 8 kaikki. Ja Kit Majoriin. Premiumiin. Okei, mä annan sulle 16. Mahtavaa. Kolikko. Tai näitä rahoja. Mä annan sulle $16. Joo. Antaa se nyt vaikka. Okei, mä annan sulle 3 tonnia. Ole hyvä. Mä lagaan ihan pikkusen. No et sä mitään lagaa. En lagaakaan. Et sä ainakaan mua näe. Protection 1. Vain Protection 1. No se on ihan hyvä. Mulla oli Protection 2 Armor. Tai siis Chestplate. Mulla on tyyli Protection 2 fullit. Mä ostin. Miksi sä meet mun tielle pois? Mä yritän ostaa vähän niinku Apple. Kato mä rektaan ton. Kato, kun toi heittelee noita XP-boutleja, se luulee, että se ei saa niitä. Kato, mut mä saan. Rekt. Mistä tajus mut? Toi oli aika kova rekti. No niin, sit mä ostan vaan. Sä vaan trollasit se hepu. Sulla on vaan 3 tonnia, en tekis nota. Sä oot näkymätön ja mun tiellä. No. Älä töni mua. Älä mene mun kohdalle pois. Mä olen siinä. Ootko? Joo. Poistu. Ole hyvä ja poistu. Mä otan 2 täkkiä vaan näitä. Niin aina sit mulle sun paikka. Ehkäpä joskus. 100 vuoden päästä.
Sä voit vaan siitä klikkaa. Sä yllät siihen kylttiin tosta. Et yltä enää. En mäkään yltä, voi kakkaa, joku tuli meidän tielle. Noin, nyt mä saan nyt taas. Älä pois mun paikalta. Sä oot mun tiellä äsken. Anna nyt mulle ne. No jaa, mulla on ne ton verran. Ottaa. Oikeesti. Ui vitsi, toi on nuubi. Mitä? Oliko sillä... Pistin mä auktion starttamaan pelkkää aukko. Ai niin joo. Joo. Olin oikeassa. Mä en anna susta enempää cashia. No, jos tää blokkaa mut. Mä en sua blokkaa. Mä oon ykkösen linjalla. Yes sir. Mä seuraava. Vitsi, tässä on vaan nuvoja. Oi jaa, mulla löin kohan. Supercalama. Wow. Ainakin äsken niistä tarvittiin. Okei, nyt mulla on ykkösiä. Pidä jotain, herra. Ei mulla on rahaa. Onhan sulla se 3 tonnia. No joku pitäis jo enemmän. No voi kökkö. 5, 4, 3, 2, 1, no niin pois. Miksi? Mä haluan, että ne pitää sit joku vaipuisen 10 tonnia. Oikeesti! Kaikki on täällä. No ne haluaa niitä. Multahan ne ei saa. Reilu. Multa ei niinku osti edes noilta joku 600 miljardia. Reilu. Osta Inviteltä kultaa. Pistä Inviteltä kultaa meni. Oot varma, että sulla ei loppu rahat. I think we're supposed to do something in this video. Enchanter. Me PvPlle. Näillä. Näin. Miksi toi yksi heppu heittää Enchanter botleja kaikkialla? Mä saan vaan tosta leveleen. No voi kaikki kössiin. Anna tänne se. Onks levelit noin suosittua? Mä sain ilmaiset imunpuukset. Se on easy. Mä valmis pistän ton. Ei mitään vitsiä, mun loppu nyt rahat. Kautta muni. Et oo tosissaan. Okei, nyt mun alkoi. Oi, mitä? 250 tonnia. Herrat, tarjotkaa enemmän. No se jäät jo tosta voitolle aika paljon. No niin. Mäkin aion vetää varmaan. Pidä 10, paitsi et sä et voi. Kautta. Start. 84. Eikö se ole näin? Kai. Itse asiassa tossa on 94. Ei kun niinpä onkin. Ei tarpeeksi. Mä katon. Money. Nyt saat selvittää rahaa sitä. En mä jäänyt yhtään voitoa tosta. Miten niin? En mä oo jäänyt. Kyllä se jäi. Tiedän. Aikas mä oon hullu. Ja näkymät. Mulle riittää se tako ihan rennosti. Millä tavalla? Protectioni. Mä otan aina toi ykkösen tästä lähtee. Niin, sit lähtee protection. No oikeesti tuuri. Ja siitäkin ei protectioni. Ei protectioni. Ei sitten Protectioni. Protection 1 fullit. Ihan hyvä. Paitsi että tää on ihan surkea.
Oi, ja mä sain Freeball. Tuon mä saisin itekin. Mäkin sain tämmösen ilmaiseksi. Tuon saa Kitistä. Niin saa. Joka on meillä. Kit Majorista. Kit Major. Mä tiedän sen kitin. Mä en tarvista vaan nyt kun mulla on jo ihan hyvät kamat. Mä otan itse vaan ne potionit. Noin 100 tonnia riittää. Väärä kyltti taas. Väärä kylttimies on täällä. Väärien kylttien mies. Jonttu, mä oon väärien kylttien mies selvästi. Nyt sit vedettiin 1 000 000. Miks? Epistä. Se oli vielä vähemmän kuin mulla. Niin. Nyt kansalat. Aika reilu. Varo, siellä saattaa olla OP:ita. Tiedän, mä en oo menossa sinne, hehe. Et varmana. Joku yrittää antaa tuolle ihan huimia summia. Vai paljon mä sain? No, tässä on. Paljon mä sain? No en mä viitti antaa tuolle yhtään. Tuolla on niin vähän Super Gold Apple, mä en anna mitään. Mä sain vaan 1 000 000. Vaan 1 000 000. Niin. Hajaa. Onks mä ihan varma? Et. Kyllä. Et. On, joo. Se oli sitten se eka 1 000 000. Mä muistan mun ekat miljardit. Joo. Mä muistan mun ekan 100 miljoonan. Onko se 100 milleen? Oh. Se oli silloin joskus. No ihan se. Mitä mulla oli joskus? Mä oon jumissa! Itse asiassa, ei kun mulla taitaa olla jo 200 milliä. Ei kun mulla on 94 milliä mun mielestä. Ja et saa enempää. Kyllä mä saan yhden, mä tiedän, mulla on uusi kikko. Ja mulla onkin speedi. Niinpä. Mä en huijannut edes. Mä vaan etsin nyt noboja, joita mä voin tappaa ja nyysit tavarat. Koska ne saa varmaan aika vaikeasti tavaraa, niin mä vaan nyysin niiltä. Niin kuin Joonalta oli sitä ihan surkeat tavaraa. Eikö sulla ollut mukaan jotain pitää nahka- ja iron-kamaa? Sillä oli jotkut Kit Major-kamat saanut jostain. Projektilla protection. No, sillä ei kyllä tehtäis mitään, sillä täällä ei räjähtele mikään mun. Projektilla protection. Miksi en nyt kahdet housut? Koska mä seuraan, no niin. Onks tää tornia niinku lyhennetty, sillä tää näyttää niin pieneltä? Ei oo. Se vaan näyttää niin. Protection. Yes, melkein full protectionit. Melkein. No on ne kyllä jonkinlaista. Halleluja. Nyt kato vähän. Protection for no sharp IV ei oo niin hyvä. Äkkiä, tee sitä. Onko niin hyviä? En, mut kun mä haluan nää timukamat mun chestiin. Vai siis mä kyllä täytän vaan mun chestin näillä, mut silti. Mulla on jo täynnä. Nyt on vähän liikaakin. Mulla on suorastaan liikaa. Reception. Eikö respiration ihan katsotaan. Mulla on enchantattu iron kamaakin ihan yli paljon. No et sä sitä tarvii. Mut? Ai jaha. Enkä tarvitte. Niin. Mulla on kohot tommoset suit. No mut toi kypärä on ihan sairaan hyvä. Eikä oo. Protection IV. Mä tiedän. Ei se on nyt niin hyvä. Mikä tässä on? Fire Protection en tarvitse. Protection 1 mä voisin repairata. Mistä tää droppaa? Mistä tää droppaa? Mä sain mun omat Fetterfallin kengät takas. Onks teillä Anvili, että mä voisin nimetä ne? Kapteeni Flintin saappaiks. Sitten joku vaan sanoi sille, mitä? Strengthia. Mä sain kapu. 2 strengthia ja 5 speedi. Ei maksais paljon. Haluatko 2 ilmasta Timun planssari? Haluutko? No voi kökkö, mä en tee näillä mitään. Fire Protection vai Protection? Mä otan Protection. Mä lähden aina tänne. Kato, en menettänyt yhtään. Mä en edes ota, ei tässä ota edes damagea. Fall damagea. Ei. Nyt I do a file. Why? No, File. näit sä? Eh.
Arvo mitä mä tein. Mä otin vaan yhden luvutun Golden Apple. Voi kekkä sua! Mä just tulin tappamaan sua! Magnus! Syö Golden Apple! En! Mä heitän healing potion siihen, et se saa healthia takas. No sä kuolet nyt. Niin kuolenkin. Hei pelallaan. No voi kyllä. No sen tiputettu varmaan kaamasta jonnekin. Mut mä lopetan tän videon tänne. Miksi mä tein noin? Tykätkää jos tykkäsitte ja älkää painako tykkäysnappia. No kyllä, no ihan sama. Tilatkaa kanavaa.